Seitsemäntenä seminaarin nimenä meillä on todellinen legenda Brasiliasta. Brasilian jiu-jitsu-mestari, jonka mukaan on nimetty myös yksi liike. Kuin moni voi sanoa, että näin on tehty. Mustavyö saavutettu vuonna 1986, jolloin Suomessa ei edes tiedetty koko lajista. Vanukas Kaardi, eli De La Hiva Kaardi, eli Ricardo De La Hiva. Numero 8, matkataan Aasian suuntaan. Siellä todellinen japanilainen vapaaottelumestari, jalkalukko ja spesialisti. Otellut kaikissa Japanin vapaaotteluorganisaatioissa, voittanut mestaruksia siellä. Pride, Dream, One Championship, otellut Cage Rageissa. Japanilainen legenda, Masakatsu Imanari.